Olen pelkistänyt elämän kokonaisuuden 3 T:hen: tieto, taito, taide ja tie. Videon tekstit ovat kirjastani En usko sattumiin -konsultin testamentti. Tässä kuvassa kerrotaan tiedosta ja taidosta, jotka ovat elämisen kannalta tietysti erittäin tärkeitä. Tarkoitukseni ei ole vähätellä niitä, vaan tuoda henkisyys niiden rinnalle, koska siitä on oikeasti kysymys. Ihminen ei ole koskaan valmis, ja jos keskitymme vain fyysiseen elämään, on sen päämääränä kuolema. Mutta eihän kuolema voi olla kenenkään päämäärä, paitsi sitten kun makaa jossain sairaalassa lääkkeiden ja lääketieteen teknisten välineiden avulla kärsien, odottaen, että elämä vihdoinkin päättyisi. Lääketiede määrittelee ihmisen biologisena, psyykkisenä ja sosiaalisena kokonaisuutena. Psykiatria ja neurotiede korostavat, että ihminen ei ole vain keho, vaan myös kokemus itsestään. Henkisyydessä tämä tarkoittaa oman tien löytämistä, kulkemista ja tietoisten valintojen tekemistä, eli siirtymistä taiteesta tiehen. Toivottavasti nämä ajatukset auttavat sinua löytämään elämän viisauden ja syvällisemmän tarkoituksen omalle elämällesi.